Ihan oikeesti lähdetään menemään täältä nyt. Tuskin. Mä ryssin. Mä myönnän sen. Okei, joo. Niin ryssit. Mä korvaan kaikki. Kaikki on niinku ennenkin. Kaikki hoituu. Kuka siellä on? Täällä on toi... TV-lupatarkastaja. Aha. Antero Niikko, Ylestä. Moro. Sen mä oon kyllä maksanut. Niin. Voi olla, että se on joku virhe vaan. Oliko se Aika helppoa. Tämmöiset päättää ylipäänsä. Heti alusta alkaen oli selvää, että mä haluan uusia tuoreita kasvoja. Mitä täällä isketään? Teemu soitti, kertoi mulle, että sillä olisi mahdollisesti tarjota tämmönen. Mä silloin vähän mietin, että olisikohan sinne masissa johonkin pienempään rooliin. Me oltiin kaikki vähän semmoisia aikuisvauvoja tossa, kun oli ensimmäistä kertaa kaikki tekemässä tiettyjä asioita. Mä en oikein osannut muuta kuin kiroilla siinä puhelimessa, kun mä olin niin innossaan. Mä lopetin duunit, rupesin tekemään humppakeikkoja, odottamaan kesää. Pistetään kansa nauramaan. Haettiin sitä, että mikä alkaa naurattamaan ja hymyilyttämään ja koska on näyttelijöiden vaikea pitää pokka, niin... Mä veikkaan, että lopetetaan täältä treenaaminen, ettei kulu liikaa tää. Täytyy sanoa tällaisena positiivisena yllätyksenä, että Teemu on saanut hoidettua ihan Kateriinin tänne ja kaikki. Tää on niin tosi kummallista, että tästä tulee hyvä juttu. Kukas tää kaveri? Kotiapu. Eikö se pitänyt tulla vasta huomenna? Mä menen ihan mihin ja milloin käsketään. Matkalla hissille eka kuvauspäivän takana alkoi heti kamputtaminen. Kiitos. Eli tuon Ramin kumoon siinä niin tippui heti ykkösellä. Sinänsä oli ihan niin kuin easy keikka. Den här du älskar inte att konstiga putar, det fanns läppar. Sori, mutta mä en puhu ruotsia. No niin, mikä oli sun mielestä tänään vaikeinta? Se oli se tajuttomuuskohtaus, kun siinä on porukkaa ympärillä. Se Okei. oli tosi vaikea löytää moodia. No, Paula, mikä oli tänään vaikeinta? No, tänään oli vaikeinta sanoa äitille, että pane sä sitä, jos haluat, ilman, että mä nauroin. Mutta se nauru sopi siihen, ei se haitannut. Vai nauroit sä oikeesti äsken? Ei, mä näin. Älä vaan päästä sitä karkuun. No pane sä sitä, jos on susta kiva. Täysin oikeita valintoja. Täällä Sörinäisessä asuu erittäin harvinainen gorillarotu.